keltainen lippu ainakin hetkellisesti vilahti tuolla radalla, ja se vilahti sen takia, että Michael Schumacher siellä oli pyörähtänyt. Sumi, joka eilenkin pyörähteli tuonne hiekoille. Ja Nikolle siinä sanottiin, että seuraavaan vetoon lähdetään uusilla renkailla. Joo, sen verran jäi mulla juttu kesken, kun jäin kuuntelemaan tuota Nikon keskustelua, että sen verran Nikon moottori oli joltain osin vääntynyt tuolla Kanadassa, että Nikollakin on uusi moottori, mutta siitä ei tule mitään sanktioita eikä rangaistuksia, koska Nikola jäi tuo kilpailu Kanadassa kesken. Varttitunti on jäljellä. Felipe Massa, Nick Heidfeld. Siinä on nyt kärkikaksikko. Heidfeld on vetänyt 1.12.091 ja on sekunnin päässä tuosta, voisi sanoa tässä kohtaa, Felipe Massan haamuajasta. Sumi on kolmantena, Kimi neljäntenä, Alonso viidentenä, Barrichello kuudentena. Tässä nähdään tuo Schumacherin harmiton pyörähdys. Kertoo vaan siitä, että kyllä ne olosuhteet on vieläkin aika liukkaa oloset. Jäi ne paljon tuosta kyllä ehdi parantuakaan siinä kohtaa, kun